uraani ja matkailun ei sovi siis millään yhteen. Ei millään perusteella, vaikka mitä perusteita keksittäisiin. Mutta sen sijaan muu on sovitettavissa yhteen matkailun kanssa. Paitsi uraani. Ajatus ja idea on, että tähän tehdään joki. Oikein kunnon joki ja se on, niin kuin sanotaan näin, että se on semmoinen 700-800 metriä pitkä. Lapin luonto luo outoa taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Huiput vaarojen kauaksi mohtaa. Luontoa ei vahingoita millään tavalla päinvastoin autetaan. Lapin muistan ja tunturit ylhäät sekä auringon tuon